on nyt Juho täällä matkassa. Esitellään Juho Toivola. Mä luulen, että aika monelle osallistujille Juho on jo tuttu. Joo. Mut kerro Juho lyhyesti itsestäsi. Yes. Kuka olet, mistä tulet? Toivola Juho ja Turusta kotoisin sitten Helsingin kautta nykyään Lempäälään päätynyt rekrytointi, psykologi, miekkonen. Ja tässä Suomen rekryskenessä suurin piirtein 10 vuotta on pyörinyt ja ollut sekä konsulttina että erilaisissa pörssiyrityksissä sitten vetämässä rekrytointijuttuja ja ehkä enemmän nimenomaan kehittämässä rekryjuttuja. Tämmöinen moderni digitaalinen rekrytointi on ollut mulle se juttu ja on koittanut pysyä siinä jollain tavalla edes aallonharjalla ja ehkä aina välillä myös innostaa muita kehittymään ja uudistumaan. Kyllä, sulla on Finnairin taustaa ja... Joo, Finnairilla on ollut ja tällä hetkellä on Elisalla rekrytointipäällikkönä. Kyllä. Ihan mahtavaa, että saatiin Juho paikalle, niin nyt on oikeasti meidän asiantuntemusta pöydässä. Kyllä. Pöydän täydeltä. Yes. Mä olen tosiaan Tuomas Haapsarin Jelpillä, toimin tässä myynti- ja markkinointijohtajana. Ja lähdetäänpä liikenteeseen, eli Juho saat lyhyesti kertoa psykometriikasta. Joo, luvattiin, mä saan pienen mainospala itsekin tähän, eli lupasin pitchata, että meillä on tämmöinen psykometriikka.fi-niminen palvelu, joka on suomalainen psykometriikan asiantuntijayhteisö, ja kyseessä on siis sellainen saitti, josta löytyy tietoa psykometristä testeistä, niiden sovellutuksista ja myöskin erilaisia asiantuntijakirjoituksia tähän aiheeseen liittyen. Ja lisäksi psykometriikka on myös ihan tämmöinen live-vuorovaikutukseen pohjautuva yhteisö, eli järjestetään tapahtumia täällä pääkaupunkiseudulla. Niihin on kaikki psykometriikasta kiinnostuneet tervetulleita, että käykää tsekkaamassa. Mitä teiltä voi ostaa? Meiltä ei voi ostaa mitään. Okay. Me ollaan ihan tämmöinen vapaaehtoisuuteen perustuva ja henkilöiden omaan motivaation perustuva yhteisö, mutta toisaalta yhteisön kautta voi löytää sit yksittäisiä henkilöitä, joilta voi varmasti ostaa erilaisia juttuja, mutta me ollaan koetettu pysyä tässä testikentässä vähän niin kuin puolueettomana tahona. Ihan mahtavaa. Löytyykö teiltä jotain Facebook-ryhmää tai LinkedIn-ryhmää, mihin voi liittyä yhteen? Löytyy esimerkiksi sivu Facebookista, Psykometriikka-niminen. No. Siellä voi seurailla, sieltä tulee eventit myöskin sitä kautta. Ja voi myös itse kirjoittaa ja tuottaa sisältöä saitille, jos aihepiiri kiinnostaa. Mahtavaa. Skene-toimintaa, niin kuin sanontakaan. Skene-toimintaa, tämä on nimenomaan sitä. Kyllä. Okei. Sitten ihan lyhyt esittely Jelpistä, mistä minä tulen. Eli Jelppihän on älykäs, moderni rekryjärjestelmä ja se perustuu Baronan tausta. Eli Jelppi on Baronan yhtiö ja toi on kehitetty aikanaan Baronan omiin tarpeisiin muutama vuosi sitten. Meillä tuli tilanne, että rekryjärjestelmä meni vanhaksi ja otettiin käymään markkinaa läpi, että mitäsköhän siellä olisi tarjolla. Ja Baronalla on niin monta eri toimialaa niin kuin ihan laidasta laitaan, niin se on tosi haastava, kun siellä Raksalla pyöritetään tiettyä poolia, vuokramiehiä esimerkiksi paljon, ja sitten vaikka IT:lle rekrytoidaan erilaisia asiantuntijoita erilaisiin tehtäviin. Ne on niin tarpeet on erilaisia, niin ei oikein löytynyt hyvä järjestelmä meidän tarpeisiin, lähdettiin kehittää omaa. Ja siitä on tullut nyt hyvä järjestelmä, ja meidän rekrytoijat alkoi jossain kohtaa puhumaan, että miksi meidän asiakkaat ei voisi käyttää tätä myös, kun he käyttää asiakkaiden järjestelmiä myös, niin sitten päätettiin, että no lähdetään tarjoamaan asiakkaille myös mahdollisuus päästä Jelppiin kiinni, ja nyt sitä on sitten tarjottu, ja ensimmäisiä asiakkaita on jo siellä linjoilla, ja homma toimii oikein mukavasti. Ja pääpointti ehkä, mitä Jelpissä on, niin, ja erilaista, erikoista, niin ensimmäisenä ehkä tuo tekoäly. Et se on rakennettu todella älykäs, oppiva tekoälyalgoritmi, joka mätsää hakijoita työtehtäviin käytännössä. Mä voin kertoa siitä kohta vähän tarkemmin, että mitä se tarkoittaa käytännössä, mutta toi on iso juttu. Se säästää tosi paljon rekrytoja aikaa, resursseja, auttaa löytää oikeat ihmiset oikeisiin tehtäviin. Sitten on muita modernia rekryjärjestelmän ominaisuuksia, että siellä on videohaastattelutoiminnot suoraan osana sitä rekryjärjestelmää, niin sitä tulee käytettyä paljon enemmän, kun se on suoraan siinä putkessa kiinni. Ja toi Recruit by Net on myös meidän yhtiö, niin sen Recruit by Netin teknologia on suoraan tuotu tähän Jelppiin. Nykyisin RecRite, eikö se Nykyisin RecRite vaihtaa 7. päivä, eli muutaman päivän päästä vaihtuu RecRite-brändi. Ja sitten käyttöliittymä on tehty rekrytoijien tarpeista käsin, että kun meillä on täällä useampi 100 rekrytoijia Baronan päässä, jotka käyttää koko ajan Jelppiä, niin meillä on koko ajan linja auki sinne. Ja se on rakennettu, niin siellä on yksi tuotekehitysjohtajana toiminut Kuitusen Anita, joka jäi nyt äippälomalle, ja Anita on itse tehnyt monta vuotta rekrytointia, niin silloin tuotekehitystä viedään oikeasti rekrytoijan näkökulmasta oikeaan suuntaan. Mutta se lyhyesti Jelpistä, ja jos olette kiinnostuneita, niin ottakaa yhteyksiä ja palataan webinaarin jälkeen aiheeseen. Niin katsotaan, jos me voidaan auttaa. Mutta sitten mennään aiheeseen, eli rekrytoinnin trendit 2017 ja 5+2
Pitäisikö hei Tuomas tähän väliin heittää semmonen, että me tiedetään, että linjoilla on paljon tämän aihepiirin asiantuntijoita, niin toivotaan mielellään, että laittakaa kommenttia, kysymyksiä tulemaan. Ne näkyy vaan täällä meille, eli ei tarvitse pelätä sitä, että nolaa itsensä suuren yleisön edessä. Me kommentoidaan ja vastaillaan kysymyksiin ja kommentteihin, mitä laitatte. Eli kun siellä on parhaita asiantuntijoita myös linjoilla, niin heittäkää ihmeessä tänne jotain vastakommenttia ja kysymyksiä. Ehdottomasti. Me katsottiin 188 ilmoittautujaa oli tässä webinaarissa ja aivan huippufirmoista ympäri Suomen niin kuin parhaista yrityksistä. Niin kysykää, me kommentoidaan, mä koitan poimia. Juho on enempi tässä asiantuntijana, mä sparrailen, kyselen, kommentoin ja kommentoikaa tekin niin paljon kuin mahdollista niin kysymyksiä, mä poimin niitä täältä. Ensimmäinen kysymys saatiin täältä ja kysymys, että tuleeko materiaalijakoon jonnekin, niin tulee. Tallenne on tästä rakentumassa koko ajan. Ja se syntyy tässä koko ajan. Tallenne laitetaan sähköposteihin teille, niin saatte sitten jakaa myös kollegoillekin niitä. Yes. Ja haastakaa, heittäkää, jos tuntuu, että meidän trendit ei nyt ole teidän mielestä oikeita, niin kertokaa mitkä ne pitäisi olla teidän mielestä ja kommentoikaa, mitä ikinä, niin kysykää, kommentoikaa, niin täältä sitten niihin tartut. Okei, ensimmäinen trendi, Juho, ole hyvä. Joo, ajateltiin aloittaa vähän tämmöisellä ehkä yllättävälläkin trendillä kuin raha. Rahahan jollain tavalla liittyy tähän työelämään, eli työstä yleensä maksetaan korvausta, mutta rekrytointiin se liittyy myös sillä tavalla, että aika moni firma miettii tällä hetkellä esimerkiksi sitä, että kun rekrytointiin on tietynlainen budjetti käytettävissä, niin kannattaisiko sitä rahaa mieluummin käyttää esimerkiksi rekryilmoitusten sijaan niin erilaisiin sisäisiin ja ulkoisiin vinkkipalkkiojärjestelmiin. Samaan aikaan me tiedetään, että verkostot, työntekijöiden omat verkostot ja muut yrityksen lähipiirit olevat verkostot on ylivoimaisesti paras tapa saada uusia työntekijöitä, niin mielellään sit rahaa kanavoidaan senkin takia vinkkipalkkiojärjestelmiin. Et se on varmaan semmoinen, mikä näkyy tässä markkinalla Suomessakin ihan varmasti tänä vuonna. Et yhä useammat firmat esimerkiksi rupeaa tarjoamaan vinkkipalkkiota myös firman ulkopuolisille toimijoille. Sitten rahaan liittyy ehkä sekin, että rahasta puhuminen yleistyy. Eli mä ennustaisin, että tänä vuonna me tullaan näkemään yhä enemmän rekrytointi-ilmoituksia tai firmojen urasaitteja, jossa hän suoraan kerrotaan palkkatasosta. Se ei ole ollut yksityisellä sektorilla Suomessa hirveän yleistä, mutta mä luulen, että se yleistyy. Tosi hyvä. Ja ehkä vielä tuohon kolmas pointti rahaan liittyen, niin mä luulen, että rekrytoijat ja firmat, jotka rekrytoi, ne yhä tietoisimpia kuluista, että tavallaan se raha, mitä rekrytointiin käytetään, niin halutaan käyttää järkevästi ja ollaan ehkä tietoisimpia sitten myöskin ilmaisista tai edullisista tavoista saada niitä rekrytoinnin tavoitteita täytettyä. Et silläkin tavalla rahaa on varmasti trendi, että sitä ei ole niin kuin tuhlailtavaksi asti. Kyllä, ja tuntuu, että tähän liittyy aika vahvasti tuo niin HR-analytiikka myös. Joo. Pystytään seuraamaan tarkkaan, että mistä kanavista me oikeasti saadaan hyviä hakijoita esimerkiksi. Kyllä, ja show me the numbers. Niin. Eli tämä, mistä on puhuttu ehkä useampikin vuosi, että rekrytoijien, rekrytointijohtajien pitäisi pystyä perustelemaan euroina ne tehtävät valinnat ja tehtävät, esimerkiksi menetelmä tai kanavaratkaisut. Niin se paine ei varmaan tule ainakaan häviämään myöskään. Eli raha on niin kuin vahvasti läsnä ja rahasta puhuminen. Heittäkää kommentteja, miten raha näkyy teidän rekrytoinnissa tällä hetkellä ja miten uskotte, että se tulee näkymään tämän kuluvan vuoden aikana. Mennään sitten seuraavaan trendiin. Mä nappaan noita kysymyksiä samalla, kun niitä tulee niin lennosta sitten myös. Joo. Tekoäly. Joku sanoi, että rekrytoinnissa ja ehkä kaikessa muussakin bisneksessä niin 2017 tulee olemaan Year of the Algorithm, eli algoritmin vuosi. Ja kyllä me se nähdään ihan selkeästi niin kuin tuotetarjonnassa, eli yhä useampi rekryteknologiaa tarjoava yritys tulee sillä algoritmikärjellä. Ja mä uskon, että tänä vuonna me tullaan näkemään suomalaisyrityksissäkin ensimmäisiä kunnollisia sovelluksia rekrytointialgoritmien käytöstä. Tietysti Yelp rullaa kovaa, niin kuin monet on pystynyt havaitsemaan isommista pelureista. Esimerkiksi IBM:llä on ollut aika massiivisia ja aika hurjan kuuloisia tuotekokonaisuuksia tähän liittyen. Et jännä nähdä niitä firmoja, jotka ottaa Ibarin ratkaisuja käyttöön, että millaisia kokemuksia tulee siitä yrityksillä. Ja tavallaan näitähän on ollut pitkään erilaisia algoritmeja. Algoritmin kehittäminen sinänsä ei ole älyttömän iso ponnistus, vaikka se vaatiikin jonkun verran rahaa ja asiantuntemusta. Mutta todennäköisesti kilpailu siirtyy sitten enemmän siihen, että kenellä on se data, mitä se algoritmi analysoi
tai käsittelee. Eli siitä tulee se kilpailuetu. Algoritmeja rupeaa olemaan kohta vähän kaikilla ja rekrymarkkinoilla silloin kilpailuetu siirtyy sille, jolla on jotain käyttökelpoista dataa, mitä analysoida. Sano muuta. Tämä on kyllä hauska, että niinku itse olen nyt sattuneesta syystä aika vahvasti seurannut tätä tekoälymarkkinaa tällä hetkellä, niin on sellainen fiilis, että yhä enemmän ja enemmän tällä hetkellä niin satsataan tekoälyyn ympäri maailmaa erilaisiin ratkaisuihin, rekrytointiin ja kaikkialla muuallekin. Mutta niin kuin puhtaasti jos rekrytointia mietitään, niin tosi paljon erilaisia ratkaisuja tulee ja rahaa ja resursseja käytetään tosi paljon. Napataan tästä pari linjoilta vähän kommentteja. Niin, pari kommenttia. Ja täältä ensimmäinen kysymys, niin otetaan täältä esimerkiksi näin, että mediavalinnat siirtyvät viimeistään tänä vuonna todella vahvasti someen, niin tästä nyt ei varmaan voi olla hirveästi eri mieltä. Että... Kyllä, ja varmaan myös rahan käyttö maksulliseen somenäkyvyyteen yrityksissä lisääntyy. Jep. Aika vähän edelleen yritysjohdossa nähdään, että rekrytointimarkkinointia on yhtä vaikeaa tehdä ilman rahaa kuin perinteistä markkinointiakin. Kyllä, ja tähän palataan vielä tähän niin kuin laajempaan rekrymarkkinointikokonaisuuteen. Todellakin. Ja sitten on kokemuksia parhaista ilmaisista kautta halvoista rekrykanavista ja työkaluista. Aika kovina iso 3, Google, Facebook, LinkedIn, peruskäyttö, perustoiminnallisuudet ei maksa mitään, niillä pääsee todella pitkälle, jos vaan tietää mitä on hakemassa ja etsimässä. Omat verkostot käyttöön, omat hakutoiminnot käyttöön. Esimerkkinä mä kerron, että mä laitoin tuossa just ennen joulua ihan vaan verkot vesille, että nyt rakennetaan maailmanluokan markkinointitiimiä, että tuleeko vielä sisältömarkkinoijia. No tuliko? Nyt on todella paljon tullut kyselyitä, en ole ehtinyt vastailemaan vielä kaikkiin lähellekään, koska niitä tuli tosi paljon. Näinpä. Selkeästi niin kertoo ehkä siitäkin, että mulla on itsellä verkostossa tosi paljon sitä porukkaa ja heidän tuttuja on paljon. Aivan niin kuin, se ei maksanut yhtään mitään, se oli yksi päivitys, missä mulla meni niin kuin minuutti puolitoista. Kyllä. Ja sitten alkoi tulla yhteydenottoja tosi paljon, että joo. Kyllä se vaan toimii. Okei, siirrytään trendistä seuraavaan. Tai itse asiassa pysytään vielä tekoälyssä sen verran, että mä ihan lyhyesti avaan Jelpin tekoälyä, että mihin tarkoituksiin sitä on nyt rakennettu. Ja se perusideologia siellä taustalla, mikä on, niin se käytännössä on rakennettu niin, että se matkii ihmisten tekemiä rekrytointipäätöksiä. Joo. Eli se ei niin kuin keksi itse niitä jostain, vaan siellä on aina ihmisen tekemät rekrytointipäätökset taustalla. Ja se on lähdetty rakentaa sillä tavalla, että se on käynyt Baronan historian rekrytointimassaa läpi. Barona rekrytoi vuodessa semmoinen 18 000 eri positiota täyttää. Kyllä. Se on tosi paljon ja eri toimialoja ihan hirveästi. Niin se on lähtenyt käymään noin Baronan työpaikka-ilmoitukset läpi ensin ja analysoinut kaiken sen dataa, mitä niihin ilmoituksiin liittyy. Minkälaisia tehtäviä on ja minkälaisia tyyppejä haetaan niihin tehtäviin. Joo. Sitten se on käynyt läpi työnhakijat. Ja ne hakijat, jotka on edennyt pitkälle prosessissa ja sitten myös käynyt läpi, jotka on tullut valituksi siihen kyseiseen tehtävään. Ja sitten se on alkanut löytämään näistä yhtäläisyyksiä eri sanojen välille, assosiaatioita eri niin kuin, näiden termistöjen välille ja alkanut yhdistelemään, että okei, tällainen työtehtävä, haetaan tällaista tyyppiä, niin tällaiset hakijat näköjään pääsee pitkälle siinä prosessissa ja tulee valituksi. Kyllä. Ja sitten nyt kun avataan uudestaan sen tyyppinen tehtävä, niin sitten alkaa kaivaa niistä nyt hakijoista niin niitä samanlaisia assosiaatioita taas. Kyllä. Ja sitten se pystyy löytämään sieltä, että okei, tämän tyyppiset kaverit on selkeästi näissä tehtävissä pärjännyt ja tullut valituksia, Kyllä. Niitä suositellaan sitten näin. Eli siinä on 3 käyttökohtaa, mihin nyt käytetään, on toi hakemusmassojen käsittely, jos tulee yli vaikka 100 hakemusta johonkin tehtävään, niin se on aika kova homma, tai 1000, niin, mutta vaikka edes 100, niin sekin on kova homma oikeasti käydä läpi ne yksitellen, jos halutaan kunnolla käydä ne läpi, että niin vahingossa ohi joku hyvä tyyppi sieltä. Niin niiden hakemusmassojen käsittely, että se laittaa automaattisesti niitä järjestykseen. Sitten CV-pankin hyödyntäminen, joka on tosi merkittävä juttu mun mielestä, kun meillä on hyviä hakijoita, jotka ei tule ehkä valituksi siinä kohtaa. Tai sitten hakee vähän vääränlaiseen tehtävään esimerkiksi näin. Kyllä jää sinne meidän kantaa, niin ei lähdetäkään aina nollista rekryprosessiin, vaan lähdetäänkin ensin omasta kannasta, että löytyisikö täältä jo hyviä tyyppejä. Ja lähdetään ottaa yhteyksiä niihin, kun ne on ikään kuin lämpimiä liidejä siinä kohtaa. Kyllä. Ja sitten, ainakin hetken aikaa. Niin, ainakin hetken aikaa, niin. Ja riippuu taas miten rekryprosessi mennyt ja kaikki ne, mitä kokemus on ollut, niin toki Kyllä. siinä on niin paljon. Mutta se voi olla niin potentiaalisempaa kuin ihan kylmää lähteä heti nollista ja aika paljon niin kustannustehokkaampaa myös. Kyllä. Mutta sitten myös avoimen hakemusten hyödyntäminen, niitäkin tulee paljon. Ja toiselle enemmän, toiselle vähemmän, ja se pystyy kaivamaan sieltä avoimista hakemuksista myös. Koska sieltäkin löytyy hyviä tyyppejä, jotka on jo kertonut meille, että mä haluan teille töihin, mutta teille ei nyt ole paikkaa avoinna, että ottakaa mut huomioon myöhemmin, niin se sit voi oikeasti ottaa niitä huomioon. Joo, toi on monille yrityksille aikamoinen kipupiste, nuo avoimet hakemukset, mitä niille pitäisi tehdä. Jep.
Mutta tässä on lyhyesti sitä, mihin on tuo Jelpin tekoäly on rakennettu. Mutta mennään eteenpäin. Pelillistäminen on seuraava trendi. Varmaan niin kuin hakijakokemus on semmoinen sana, minkä kaikki rekrytoijat tunnistaa ja siitä on puhuttu paljon ja pitkään. Hakijakokemuksen panostaminen jatkuu tänä vuonna yrityksissä. Tämmöistä pelillisyyttä tuodaan esimerkiksi siihen tehtävän kuvaukseen. Puhutaan tämmöisistä RJP-työkaluista, eli Realistic Job Previews. Halutaan antaa makupaloja siitä, että mitä se työ tulee olemaan. Siinä voidaan hyödyntää pelillisiä elementtejä. Toinen juttu on sitten työnhakijan ikään kuin tämmöisen sopivuuden arviointiin. Siihen on tämmöisiä Situational Judgment Test, SJT-työkaluja, millä pyritään siihen, että henkilö laitetaan tilanteisiin, päätöksentekotilanteisiin esimerkiksi, joita hän työssäänkin joutuisi kohtaamaan. Tehdään niitä pelillisessä ympäristössä. Hakija saa palautetta, että hei, nyt sä näissä asioissa teit oikeanlaisia ratkaisuja, mutta näissä asioissa kannattaa vielä miettiä, että olisiko tähän sulle sopivaa duunia. Ja sitten myöskin niin kuin psykometriset testit, persoonallisuus, kykytesti, työkalut, niistä tullaan näkemään yhä enemmän pelillistettyjä sovelluksia. Aika monet yritykset käyttää vielä semmoisia tyypillisiä blankettimallisia täytä 100 kysymystä juttuja, niin ihan yhtä relevanttia dataa saadaan myös ääni hävisi kuulemma yhtäkkiä. Selvitellään mistä johtuu, mutta mä jatkan höpöttelemistä tässä, kun tekniikot puhuu. Niin pelillistetty psykometriikka. En markkinatutkimusta firmoista, jotka tarjoaa tätä, ja se markkinatutkimusartikkeli löytyy mun LinkedIn-profiilista, voi käydä sieltä tsiikaamassa, jos kiinnostaa pelillistetty psykometriikka. Se tulee lyömään läpi tänä vuonna. Ihan loistavaa. Todella mielenkiintoista. Mä uskon tuohon pelillistämiseen tosi vahvasti, että niin kuin eri toimialoillakin eri ratkaisuja pyritään pelillistämään vahvasti. Otetaanko täältä välissä yksi kyssäri, tämä on vähän pidempi, mutta luen tämän nopeasti. Luen nopeasti, pitkä kysymys. Raha ratkaisee rekrytoinnissa ja kumppaneiden käyttöä helpottaisi, jos siellä olisi tarkat ja tehokkaat prosessit tehokkaaseen hintaan. Muutoin joutuu käyttämään omaa työvoimaa ja perinteistä ilmoittelua, mikä moniin kilpailtuihin positioihin on turhaa, koska nämä tekijät on vain löydettävä ja houkuteltava kiinnostumaan positiosta. Oman työvoiman käyttöä harvemmin mielletään kustannuksena tai position täyttämisen viivästymistä. Kyllä. Mitä ajatuksia? Ja tämä olisi tärkeää niin kuin meidän HR-ihmistenkin ymmärtää ja pystyä perustelemaan, että mitä esimerkiksi maksaa yksi työpäivä, kun joku tehtävä on täyttämättä. Sille voidaan laskea ihan hinta. Ja tätä voidaan käyttää esimerkiksi argumenttina, kun perustellaan sitä, että miksi johonkin asiaan rekrytoinnissa tarvitsee panostaa sisäisin voimin tai kumppanin avulla. Eli tavallaan ne vaihtoehtoiskustannusten laskenta. Sekin liittyy siihen rahaan. Hyvä pointti. Tuleeko mieleen esimerkkejä pelillistämisestä esim. Jossain suomalaisessa yrityksessä? No me ollaan Elisalla käytetty esimerkiksi, nyt kun kysyit, niin meidän trainee-rekrytoinnista tämmöistä Cosmic Cadet-nimistä peliä. Ja todella hyvää palautetta on tullut sekä hakijoilta että rekrytoivilta esimiehiltä. Et se kokemus on ollut todella myönteinen, hauska, viihdyttävä ja rekrytoivat esimiehet on saanut siitä hyödyllistä tietoa. Joo. Joku sanoi, että nyt hävisi täältäkin ääni, mutta puhutaan vaan, luotetaan siihen. Joo. Ja jos teillä tulee, henki kulkee. Kyllä, jos kuulijoilla tulee esimerkkejä mieleen pelillistämissä teille itselle, niin heittäkää kommentteja myöskin. Kommentteja ihan mukavasti tulee, ei haittaa, kun tulee enemmänkin. Ei me ihan yksin tai kaksin puheluksi täällä. Mennäänkö seuraavaan trendiin? Mennään vaan. Kyllähän näitä riittää. Globaali etätyö. Joo. Tässä mä haluaisin haastaa kaikki, jotka kuuntelee ymmärtämään ja miettimään sitä, että yhä suurempi osa työstä on sellaista, että sen voi tehdä missä ja milloin tahansa. Asiantuntijatyö etenkin hajautuu ja laajentuu eri paikoissa ja eri aikajaksoilla tehtäviksi. Ja tämä näkyy esimerkiksi suomalaisfirmoissa sille, että paine käyttää vain suomenkielistä työvoimaa, niin se paine käyttää myös muunkielistä työvoimaa, niin sen lisääntyy. Meidän työelämästä Suomessakin tulee yhä englanninkielisempää ja se näkyy rekrytoinneissa, joka englannistuu. Meillä tulee enemmän englanninkielistä rekrytointia, työvoima kansainvälistyy, monipuolistuu ja tämmöinen työvälitys varmaan ulkomailta lisääntyy, joko niin, että on tämmöisiä niin kuin offshoring, että jotain työtä tehdään ulkomailla tai sitten tuodaan ulkomaalaisia henkilöitä Suomen työmarkkinoille ihan livenä. Että se ei ole ehkä globaalia etätyötä, mutta jonkunnäköistä työperäistä maahanmuuttoa. Ja mä ennustan, että tullaan näkemään yhä useammasta työpaikka-ilmoituksesta tänä vuonna semmoinen teksti,
että tätä työtä voi tehdä mistä vain. Etenkin niin kuin jossain ohjelmistoalalla asiantuntijatyössä ehkä laajemminkin varmaan tullaan näkemään tätä, koska se nähdään kilpailuetuna ja tapana saada niitä tarvittavia osaajia, jotka välttämättä ei asu kaikki Helsingissä. Osa Tampereellakin. Joo, osa jopa Tampereella asti voi tehdä töitä ja ehkä jopa Susirajalla. Mutta myös suomalaiset siirtyy tekemään etätyötä, että ainakin osan ajasta yhä useampi tekee kotoa tai menee ehkä jopa jonnekin Thaimaan tai Espanjan lämpöä sitten tekemään niitä omia duuneja, jotka voi ihan hyvin tehdä mistä vaan. Ja yhä useammat yritykset tarjoaa tätä benefittiä. Pakko heittää tähän yksi kommentti. Kato, tää tuli hieno kysymys. Joo. Mä mainitsin jopa nimeltäkin, Niittymään Sanna, Iitekiltä Sanna on ihan loistotyyppi, niin Sanna laittaa täältä, että terveisiä Espanjasta. Eli meillä on terveisiä Sannalle Espanjan lämpöä, ei mitään. Sanna tekee rekrytointeja Espanjasta käsi Suomeen, joka on mun mielestä ihan niin kuin loistava homma, että sieltä. Koska miksi ei? Homma. Miksi ei? Because I can. Ja Sanna heittää tätä hyvää täkynkin, että hyvä kirja kaikille esimiehille on Ulla Vilkmanin Etäjohtaminen. Joo. Laittakahan ylös Etäjohtaminen kirja. Niin. Ulla on myös ihan huipputyyppi. Ja hyvä kirja. Kyllä. No, tuleeko globaali etätyöhön sulla vielä muita ajatuksia? No paljon ajatuksia on tästä aiheesta, mutta ehkä se tulee niin kuin rekrytoijien maailmassa näkymään sillä tavalla, että tämmöisten niin kuin maantieteellisten sijaintien arviointi muuttuu. Ja itse tänäkin vuonna on vielä, tai siis viime vuonna 2016 törmännyt paljon siihen, että esimiehet katsoo CVstä, että tämä asuu Kajaanissa, ei tule kyseeseen. Että tämmöistä ihan ihmeellistä niin kuin paikkakuntafasismia tapahtuu vielä, ja aika harvalla yrityksellä on siihen niin kuin varaa oikeasti. Että katsotaan, että tämä asuu niin kaukana, että tämä ei varmaan niin kuin kuitenkaan tulisi tänne töihin. Ihmiset on valmiit liikkumaan, ihmiset pystyy tekemään etänä töitä. Joo, ja toikin on oikeasti hyvä pointti, että ihmiset on valmiita myöskin liikkumaan. Itselläkin on henkilökohtaisesti paljonkin kokemuksia siitä, että ihmiset on liikkunut työn perässä. Itse olen liikkunut tosi paljon työn perässä niin kuin ympäri Suomen toistaiseksi, että ei vielä maailmalla, mutta ehkä sinnekin joku päivä. Joku hakkeroi mun iPhone, kun se rupesi piipittämään täällä yksinässä. Painelee taskussa. Baronakin on kehittänyt tähän ratkaisun Barona Exchange-palvelua. Tämä on tosi mielenkiintoinen kuvio, mikä on ihan vasta launchattu, ja siitä oli tosi paljon itse asiassa kirjoitettu eri medioissakin. Kyllä. Mikä on 18 eri mediaa, jotka kirjoitti tästä myös uutisiakin. Eli Barona mahdollistaa 6 tai 12 kuukauden etäjakson Espanjassa. Meillä on palvelukeskus Espanjassa, johon käytännössä pystyy lähettämään etätöihin oman työntekijän. Ja me tehtiin ennen tutkimusta, jota palvelu launchattiin. Yli 70% työntekijöistä sanoi, että he haaveilee etätöistä Espanjan lämmössä, tai yleensäkin niin kuin lämpimien maiden, lämpimissä maissa, ja sitten päättiin kehittää tätä ratkaisua. Se periaatteessa toimii niin, että sä ajatellaan, että Elisalta nyt sä haluaisit tulla etätöihin, niin sä tulet hetkeksi Baronan palkkalistolle, jotta Barona hoitaa kaiken sen byrokratian tämän kuvia. Ja sun työsuhde jää lepäämään Suomeen siksi aikaa. Sä käyt siellä etätöissä ja hoidat palaverit Skypein tai Hangoutin tai jonkun muun kautta ja teet hommat sieltä. Ja sitten kun tulet takaisin Suomeen, niin työsuhde jatkuu ihan normaalisti. Jos me tarjotaan tilat siellä, missä pystyy työn tehdä ja näin, niin se on lähtenyt tosi hyvin käyntiin. Ja ihmisiä lähetetään tällä hetkellä kovasti Espanjaan. Kyllä, pakkasia. Lentokoneet on täynnä. Paitsi turisteja, niin myös työntekijöitä. Niin, kyllä. Ja jos tämä aihe kiinnostaa, niin käykää baronaxchange.fi-sivulla, niin sieltä saa lisää tietoja aiheesta. Seuraava trendi. Joo. Tässä maailmassa ei olla hirveästi yksinään missään onnistuneessa taistelussa voitettu, ja tämä liittyy myös rekrytointiin, eli verkostoissa on voimaa. Tästä puhuttiin jo rahan yhteydessä, mutta kyllä se niin on, että näillä talent-markkinoilla, missä me ollaan, niin ne yritykset pärjää, jotka hyödyntää sitä omaa verkostoaan, omia työntekijöitään, muita verkostoja, ja joissa rekrytointi on kaikkien asia. Part of everyone's job description, eli tavallaan se mielletään semmoisena haasteena, joka on kaikkien yhteen ja kaikki haluaa oikeasti auttaa niiden avoimien tehtävien täyttämisessä ja parhaiden mahdollisten uusien työkavereiden löytämisessä. Ja myös yrityksen ulkopuolisia verkostoja hyödynnetään enenevässä määrin. Monet pyrkii luomaan erilaisia fanijoukkoja, jotka sitten konvertointuu niin kuin työhakijoiksi, kun sopiva paikka ilmenee. Ja tämmöisten niin kuin joukkojen luominen. Talent-pooleista on puhuttu jo pitkään, mutta ehkä nyt tämmöisen niin kuin sosiaalisen median sisältömarkkinoinnin kaudella se saa erilaisia uudenlaisia muotoja, tämä niin kuin fanijoukkojen tekeminen. Ja sitten ylipäätään ehkä paljon puhutaan nyt myös tämmöisestä alustavälitteisestä työstä. Sehän on myös sitä, että kun sä saat niitä sopivia henkilöitä
jonnekin alustalle, joka sitten välittää työtä, niin se on tavallaan sitä työn tarjoamisen, työn tekemisen joukkoistamista, että tavallaan niitä tehtävää työtä on jossain, niin sitä voidaan sieltä niin kuin napata. Et tässä on niin kuin nähtävissä tämmöistä tiettyä muutosta, tiettyä murrosta. Jos miettii tällä hetkellä, mitä on niin yhteisöjä, niin tietenkin niin mainitsit just nämä perus niin sosiaalisen median kanavat. Vaikka LinkedInia jos miettii, niin Tom Laine on pakko mainita tässä kohtaa. Tomi on kyllä nimi mainittu. Huipputyyppi nimenomaan LinkedInin hyödyntämisen ja rekrytoinnin kannalta, mutta sitten myös työnhakijan kannalta. Joo. Tomilla on kyllä huippumatskua tähän ja paljonhan se kouluttaa ja coachaa tähän aiheeseen liittyen. Joukkoistaminen on mun mielestä niin tosi mielenkiintoinen kuvio ja mä itse uskon vahvasti siihen ja on niin paljon kokemuksiakin siitä, että ihmiset on valmiita myös auttamaan. Eli se, että jos mä tunnen jonkun, mullekin aika paljon tulee kyselyitä koko ajan Twitterissä, LinkedIn, Facebookissa ja muualla, että hei, tunnet joku kaveri, joka olisi hyvä tämmöisen tehtävän. Kyllä. Sitten mä vähän aikaa pohdin ja mietin, että no itse asiassa joo, taas huipputyyppisiä. Sitten mä kysyn siltä, että no saanko suositella sua tolla? Kyllä. Ja sitten heitän, että noin. Ja sitten saattaa verkottua sitä keskenään. Ja tähän on tulossa erilaisia alustojakin niin kuin tuohon joukkoistamiseen, missä voi suositella toisia. Kyllä. Ja sitten jopa itse hakea töitä alustan kautta. Et mä en muista tämän alustan nimeä, mutta mä kuulin vasta hauska tarina, että niin kuin Englannissa kehitetty alusta, jossa pystyy suositella nimenomaan tyyppejä. Ja sieltä on yksi tuttava, on tämmöinen aika kova luokan hallitusammattilainen ja häneltä oli kysytty, että tietäisitkö tämmöisen ison lentoyhtiön hallitukseen ketään sopivaa tyyppiä. Kyllä. Ja hän sitten suositteli siihen, koska tiesi. Ja ei mennyt kovin kauan, niin kaveri päätyi siihen hallitukseen, lentoyhtiön hallitukseen. Ne totesivat, että hei, tämä oli huippu, vinkki, että se otetaan sinne. Ja sitten vähän päästä tuli sähköpostiviesti, että hei, tämä kaveri, jonka suosittelit, valittiin. Ja me halutaan palkita sut siitä. Ja saat 500, olikohan se puntaa siinä kohtaa, 500 puntaa valita, että mihin hyvän tekeväisyyteen se lahjoitetaan. Kyllä. Siis hän oli itsellistä rahaa, mutta se sai valita sen, niin se valitsi. Ja sitten ne laittoi sen rahan sinne, mihin se halusi. Joo, ja kyllä tämmöiset niinku tavallaan reference-vinkit isommasta joukosta ja niiden manageraaminen niin teknologiapuolella myös näkyy, että yritys tarvitsee jotain työkaluja näiden vinkkien ja referointien hallintaan. Kyllä, ja tässä on niinku, tämä on hauska nyt, itse on Jelpistä, Jelppi on osa Barona Technologies-yhtiötä ja meillä on siellä rakennettu yli 30 erilaista niin työelämää digitalisoivaa palvelua. Ja yksi palvelu, mitä nyt ollaan kehittämässä, on tämmöinen URA-palvelu meillä sisäisellä nimellä. Ja se tulee ehkä miettiä vielä, voisiko brändätä jotenkin kiinnostavammin. Joo. Niin se tulee osaksi Jelppiä myöhemmin, mutta se ajatus on siinä, että työnhakija pystyy sitä kautta löytämään itselle sopivia työtehtäviä. Eli se on vähän tällainen niin kuin LinkedInin ja Tinderin välimaasto ratkaisu. Samantyyppisiä ratkaisuja on kehitetty monenlaisia, mutta iso etu, mikä meillä siellä on, niin me voidaan hyödyntää, että Baronalla on ihan valtava työnhakijapooli. Kyllä, teillä on se data. Niin, siellä on dataa, että voi hakea sinne kaikki Suomen työpaikat. Sitten meillä on tämä tekoäly, joka pystyy matchaamaan niitä keskenään. Kyllä. Ja sitten me kehitetään sinne erilaisia niin kuin palveluita sitä työnhakijaa ajatellen, että kun hän hakee vaikka useampaa eri paikkaa, niin siellä on yksi näkymä, että mihin kaikkialle hän on hakenut ja missä ne etenee, miten ne haut etenee ja mikä status on. Ja voin tuoda erilaisia verkkokurssikuvioita sinne, että olen nyt pisteessä A ja haluan pisteeseen B, niin minkälaisia kyvykkyyksiä ja kokemusta pitäisi hankkia siinä välillä ja näin edespäin. Sitten sieltä voi esimerkiksi Elisa vaikka tarjota sit verkkokursseja siellä ja sitten te tiedätte, että nämä tyypit on suorittanut näitä meidän kursseja ja sitten kun teillä tulee avoimia tehtäviä auki, niin sitä voitte kaivaa vaikka sitä puolia. Niin, etsiä vähän motivoitunutta porukkaa, jotka on hankkinut tarvittavia valmiuksia. Joo, tehdään niin kuin läpinäkyväksi asioita. Kyllä. Uskon kyllä vahvasti tähän yhteisöihin ja joukkoistamiseen, että niistä ne tulee jo. Ja varmaan just niin kuin vapaaehtoisuuteen perustuva. Joo. Vaikka se rahamotivointikin on, niin varmaan nähdään myös se, että ihmiset haluaa auttaa, ihmiset haluaa sisäisen motivaation takia olla mukana jossain. Kyllä. Ja muistutan taas, heittäkää kommentteja. Heittäkää kommentteja. Meillä on täällä monta kameraa, niin pitää osoitella eri suuntiin. Eli kyllä. Facebook Live on yhtä aikaa menossa ja tallennetaan tämä sitten vielä. No mennään seuraavaan, mutta kommentoikaa edelleen, niin mä poimin niitä kuitenkin vielä täältä taustalta. Joo, no tässä mennään 10 vuotta takaisin, taas varmaan vuoden 2007 rekrytrendeissä kanssa, mutta tämä päätettiin kuitenkin napata listalle, koska tämä on niin kuin relevantti ihan jo senkin takia, että tosi harva firma edelleenkään hyödyntää millään tavalla videorekrytoinnissa. Ja mun vinkki kaikille olisi, lähtekää vaan tekemään, lähtekää tekemään. Siitä se lähtee. Video on nykypäivän kuva. Se ei ole mikään uusi hieno juttu, vaan se on kuluttajapuolella jo arkipäivää, kommunikaatio videoistuu. Siksi myös rekrytointi videoistuu.
Ja semmoiset kommentit, että no kun mä en ole hyvä esiintymään videolla, niin se ei oikeastaan relevantti puolustuspuheenvuoro, koska kyse ei ole mistään esiintymistilanteesta, vaan kyse on normaalista vuorovaikutuksesta, joka siirtyy uudenlaiseen niin kuin kanavaan. Muutenkin kaikkea hoidetaan työelämässä videon välityksellä. No nyt meillä on Facebook Live-videolla tuolla. Täällä on toinen video, joka tallentuu. Tietysti niin kun, onhan tässä tietynlaisia teknologisia haasteita, mutta ne on nopeasti ratkaistavissa. Oppii käyttämään välineitä. Siksi on semmoisia firmoja, jotka valmentaa ja valmistaa helppokäyttöisiä työkaluja. Niinpä niin. Me tehtiin yksi semmoinen kalvo tähän, että millä tavalla sitä videoa voi käyttää rekrytoinneissa. Että se ei ole vaan niin kuin pelkästään esimerkiksi videohaastattelut, vaan tosi paljon niin kuin laajemmallakin skaalalla videoa voidaan hyödyntää. Että täällä on vaikka yrityksestä kertovia videoita. Kyllä. Yrityksen kulttuurista, toimintatavoista, arvoista, visioista, mistä ikinä kertovia videoita. Video on vaan niin kuin tosi merkittävä väline sen viestin välittämiseen. Sitten voi olla työtehtävistä kertovia videoita. Jos miettii oikein jelppiä, esimerkiksi jos tehdään ilmoitus, niin sinne ilmoitukseen voi laittaa jo kuvata videota. No niin, nyt me täytetään tällainen tehtävä ja se tällaista kaverina haetaan ja tämän tyyppinen työtehtävä tulee olemaan. Niin voi kertoa videollakin se. Kyllä. Esimies on siinä. Sitten vaikka kuvaa vähän tiimiä, että no tämmöinen porukka tämmöisissä tiloissa me täällä tehdään ja pistäpä hakemusta tulemaan. Kyllä, just näin. Ja sitten videohaastattelut. Voi olla, että se työnhakija esittelee itsensä esivideolla, mutta sitten voi olla videohaastattelussa vaikka 3-4 kysymystä, joihin se vastaa se hakija videolla. Ja sitten katsotaan videot läpi ennen kuin haastatellaan face to face tai puhelimella tai muuta. Joo, ja tämän kun yhdistää itse asiassa tuohon tekoälyyn, niin Suomessa ei varmaan vielä meidän lainsäädännön takia läpi, mutta siis maailmalla on paljon myös tämmöistä tekoälyä, mikä perustuu konenäköön, eli analysoidaan sitä videosisältöä, kun tehdään videohaastattelua, niin esimerkiksi pyritään siitä sitten algoritmeilla saamaan jotain irti henkilön kasvun ilmeistä ja näin. Et se on mielenkiintoista nähdä, mihin tämä konenäkö, konekuulo, eli tavallaan koneen tekemät tulkinnat videon sisällöstä, niin mitä kaikkea se tuo mukanaan. Nyt me esimerkiksi Jelpillä kehitetään sillä tavalla, että se video muutettaisiin tekstiksi. Joo. Ja sitten tekoäly analysoi tekstin. Kyllä. Ja ottaa sen huomioon siinä just näin prosessissa. Eli tämä on ihan mielenkiintoinen. Tämä tuli ihan hyvä vinkki tähän referral-työkaluihin, eli suositteluihin, niin tämmöinen kuin jobote.com. Jobote.com, käykää tsekkaamassa, jos referaalit kiinnostaa. Jep, kiitos tästä vinkistä. Ja sitten vielä työntekijätarinat viimeisenä, niin mielestäni nämä on oikeasti hyviä, että sillä pääsee kiinni siihen arkeen, että mitä meillä tehdään ja minkälaisia tyyppejä siellä oikeasti on. Ja mahdollisimman luonnollisia niistäkin olisi hyvä tehdä, että se ei ole viimeisen päälle leikattu ja fiilattu, ja vaan sitten tulisi sellainen niin kuin fiilis, että mitä se oikeasti on, se työntekeminen tässä firmassa. Kyllä, mahdollisuuksia on, tarttukaa niihin. Nimenomaan. Jokainen ottaa ainakin yhden noista tavoitteeksi tälle vuodelle. Kyllä. Ja sitten jos halutaan vielä syventyä videon tarkemmin, niin täällä on Recruit.netin saitilla on videoihin liittyvä ihan opas, missä on koostettu aika laajasti tietoa ja paljon eri asiakaskeissejä, että mitä siellä on tehty. Eli tuleva Recruit, niin menkää blog.recruitby.net kautta video-rekrytoinnin-työkalu. Ottakaa vaikka screenshotti tästä, niin käykää katsoa. Tai sitten menkää vaan blog.recruitby.net, niin sieltä kyllä löydätte se helposti. No. Sieltä vähän lisää vinkkejä tuonne videoon. Okei, sitten on meidän viimeinen trendi, on kestävä työnantajamarkkinointi, josta on jo vähän puhuttukin ja puhutaan vähän lisää. Joo, ja varmaan niin kuin monet on havainnut sen, että välttämättä ilmoitukset ei ole se paras tapa saada relevantteja hakemuksia tai ehdokkaita tehtäviä. Ja ylipäätään yritysten sometileissä on nähtävissä sellainen, että sieltä kaistaa ottaa yhä enemmän tämmöinen työnantajakuvaan liittyvät just kulttuurista kertominen, pidempijänteinen strateginen tekeminen, eli yhä enemmän sitten tavallaan rekrytointimarkkinoinnin sisällöstä ei ole pelkkää sitä yhden avoimen työtehtävän mainostusta ja siihen ikään kuin pistemäisesti hakijoiden kalastamista, vaan pitkäjänteisempää työnantajakuvan luontia ja työnantajaviestien viestimistä. Ja tämä on niin kuin nähtävissä niin kuin rahan käytössä ja kaistan käytössä, että tavallaan vähemmän ehkä ilmoituksia, enemmän sitä muuta sisältöä, mikä kertoo yrityksestä työpaikkana. Tässä yksi aika, niin kuin, mun mielestä tähän aihealueeseen voisi ottaa myös niin kuin ennakoiva rekrytoinnin. Joo, kyllä. Että ei vähän niin kuin silloin, kun se tilanne on päällä, nyt pitäisi saada tämmöinen tyyppi, vaan jos me tiedetään, että vuoden päästä 3 printtaukseen me aiotaan satsata enemmän ja sinne tarvitaan osaajia, niin miksei sitten voisi alkaa jo viestimään pikkuhiljaa, että me tullaan menemään sinne ja osaajia haetaan sinnekin, että ihmiset osaa kouluttautua ja se lähtee se
Ja tuossa on pakko niin kuin heittää myös kaikille esimiesasemissa oleville, jotka on rekrytoijien esimiehiä, sellainen pointti, että tavallaan sitten työajastakin pitää varata tälle aikaa. Että jos se kaikki työaika menee siihen niin kuin openingien täyttämiseen, eli siihen, että saadaan ilmoituksia ulos ja saadaan hakemuksia luettua, saadaan haastatteluja puukattua, saadaan haastatteluja pidettyä ja saadaan henkilöitä niin kuin sainattua, niin eihän tähän jää silloin aikaa. Että se pitää ottaa myös resurssoinnissa huomioon, että joku henkilö tekee ainakin niin kuin osan työajastaan selvästi sovitusti näitä asioita, että muuten tätä ei juurikaan tapahdu. Tämä on oikeasti tosi mielenkiintoinen ikuisuuskysymys. Kenen vastuulla on markkinointi? Kyllä. Mitä sä oot mieltä siitä? Onko se markkinoinnin vastuulla? Onko se rekrytoinnin vastuulla? Joo. No, mulla on henkilökohtaisesti ihan yksi haile, että missä niin kuin osastossa se henkilö istuu, kunhan siellä on employer branding tai työnantaja markkinoinnista vastaava henkilö yrityksessä. Yrityksen koko luokasta riippuen samalla henkilöllä voi olla muitakin vastuuta tai sitten se voi olla tämmöinen standalone-tyyppinen rooli isommissa yrityksissä. Heittäkää muuten kommentteja, miten teillä on työnantajan markkinointi hoidettu. Hyvin vai huonosti? Niin, ja kuka sitä hoitaa, kuka sitä vastaa. Koska jos vastuulla pitää olla, jos ei vastuuta ole kellään, niin sitten niin yleensä tuloksia ei ihan kauheasti tule. Mutta kun jollain on vastuu, niin onko se vastuu teille rekrytoinnissa, onko se vastuu markkinoinnissa? Meillä on ainakin piinallinen tilanne sikäli, että meillä on niin kuin sekä HRS-viestinnässä että markkinoinnissa on tähän liittyviä tavoitteita ja mittareita. Ne on keskenään vähän epäsuhdassa ja ristiriitaisia. Että se pitäisi ehkä vastuuttaa selkeämmin. Joo. Ja minusta niin tässä on aika paljon otettu nyt oppia ehkä viime vuoden aikana jo, ja sitä ennenkin jonkun verran, niin P2P-markkinoinnista ja perinteisestä niin muutenkin markkinoinnista ja aika paljon lähdetty samantyyppisiä. Täältä tulee hyvä kommentti kautta kysymys, että rekrytoijana tarvitsee lisää konkreettista digimarkkinointiosaamista. Olisiko ideoita koulutukselle? No meillähän on nyt tuossa tammikuun lopussa esimerkiksi rekrytoinnin talvileiri, se on kyllä valitettavasti täynnä, mutta siellä olisi esimerkiksi tästäkin aiheesta timanttista koulutusta. Just LinkedInissä törmäsin pariinkin digimarkkinointikoulutukseen, niitä kyllä tarjoaa aika monikin taho. Kyllä niitä löytyy, en osannut tästä kylmiltään suositella. Ja sitten mulla itselläni niin tulee mieleen, mä oon nyt tosi paljon touhunut tässä markkinoinnin parissa viime vuodet itse. Niin mä näkisin, että rekrymarkkinoissa sama homma, että niin kun digimarkkinointiosaaminen on tärkeää, mutta ihan sairaan tärkeää on se sisällön luomisosaaminen ja kyvykkyys. Että kuka oikeasti pystyy niitä, kun mä näen paljon erilaisia suunnitelmia, missä tehdään ja hyviä niin kuin digiosaajia, mutta se sisältö ratkaisee kaiken. Kyllä. Että mitä tehdään, ja meillä on oikeastaan yksi työkalukin täällä niin kuin sen markkinoinnin suunnitteluun, ikään kuin tämä työnhakijan polku. Otetaan pari kysymystä täältä tulee vielä kautta kommentteja, niin täällä, että vastuu on jaettu sekä rekrytoinnille ja markkinoinnille. Osa markkinoinnista, joka vastaa vaikka koko yrityksen brändistä, on kuitenkin kaikki yhtä aikaa myös rekrymarkkinointia. Aivan kyllä, vaikea erottaa. Nimenomaan, se on just näin. Täältä tulee kysymys, miten näette, että vuonna 2017 työnhakija pystyy erottumaan massasta? Kyllä. 1-3 parasta tärppiä teiltä. Mitä tulee mieleen? No esimerkiksi kysyt, että miksi pitää erottua massasta, eli tavallaan mä itse uskon siihen, että kun kirkastaa sen oman ammatillisen profiilin, junnoille on tehty vaikeampaa, kun haluaa vaan saada ylipäätään jotain kokemusta, mutta sitten kun rupeaa olemaan kokemusta ja näkemystä, niin Suomi on sen työmarkkina ainakin, että täältä löytyy kyllä jokaiselle se oma ekologinen lokero, kun hän vaan pystyy kirkastamaan se, että mitä minä juuri minä osaan, mitä juuri minä haluan tehdä. Mä uskon sen voimaan kyllä. No mä mietin itse, että miten voi erottua massasta, niin kun mä näkisin, että just tuo Juhon pointti ensimmäisenä, että tiedä mikä se sun osaaminen on, niin sitten mieti, että miten sä pystyt sitä sun osaamista fiksusti tuoda esille, esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, ja helposti se tulee esimerkiksi, jos mä seuraan vaikka sua. Sä oot hirmu aktiivinen, kaikki, jotka sua seuraa, tietää, että sä tiedät tämän rekrytointibisneksen ja säännöt liiketoimintaa ja näin, niin jotenkin se, että sä oot sen oman osaamisen tuonut esille sieltä erottunut massasta ihan huolella sillä tavalla, että sä vaan oot auttanut muita. Jakamalla niitä sun oivalluksia, ajatuksia, ideoita muille ja sitten muut huomaa, että hei, vitsi, tää oli hyvä vinkki. Tuo Juho on fiksu, että se muuten on perehtynyt näihin asioihin. Ainakin vaikuttaa siltä. Niin, ainakin yksi tärppi, niin ihan puhtaasti toi, että mieti mikä se on se sun juttu ja sitten miten sä voit jakaa sitä omaa osaamista muille, olla lisäarvo hyödyksi muille. Mitä enemmän sä oot hyödyksi muille, niin sitä enemmän huomataan, että sä tiedät näistä asioista. Niin se on yksi hyvä keino. Täällä tulee vinkkinä Somekolla on hyviä kokonaisuuksia digimarkkinoinnista. Joo, hyvä pointti. Someko tulee paljon vastaan. Sitten täällä on esimerkiksi tämmöinen kuin Kandarinen, hyvä firma. Helsingissä rekrymarkkinoinnin koulutus tammikuussa, johon on vielä pari paikkaa auki, voipi olla. Kannattaa katsoa.
Eli Aki Kakko yhteys. Aki on Joo. aktiivinen myös somessa, tulee paljon vastaan. Kyllä. Sitten vastuukysymyksessä tulee kommentti, että meillä vastuu HR:ssä, mutta tehdään tiivistä yhteistyötä sekä viestinnän että markkinoinnin kanssa. Joo. Tämä on mun mielestä, niin kuin mitä mä oon nyt itse paljon firmoja tavannut ja tästä asiasta keskustellut, niin musta tuntuu, että tämä on melkein kaikkein niin kuin paras malli, mitä mä oon nyt nähnyt firmoissa, että vastuu on siellä rekrytoinnissa, mutta tehdään tiivistä yhteistyötä markkinoinnin ja viestinnän kanssa. Kyllä, ja me ollaan esimerkiksi tehty Elisalla yhteinen vuosikello, jota me molemmat päivitetään ja seurataan viestinnän, markkinoinnin ja HR:n kanssa. Meillä on tavallaan työnantajaviestinnän vuosikello, se helpottaa kyllä, niin kuin, vaikka monet pilkkaakin vuosikelloja, niin mun mielestä ne on ihan hyviä. Ja tuohon tuli mieleen vielä, mitä tuli linjoilta kysymys työnhakijalle, niin Laineen Tomppa järjestää tästäkin aiheesta ilmaisen webinaari, olikohan 12. päivä tammikuuta, niin sitä voi suositella ainakin työnhakijoille. Ihan totta. Asiantuntijan brändääminen verkossa. Joo. Ja sitten se oikeasti tuohon markkinointiin mittaaminen. Jos et pysty mitata, niin on niinku aika vaikea laittaa euroja kiinni. Et niinku Kyllä. oikeasti kannattaa mitata tosi tarkkaan. No sitten avataan tämä meidän malli, työnhakijan polku, että miten rekrymarkkinointi suunnittelee, niin tämmöistä vaiheita olisi hyvä ottaa huomioon. Ja mä itse miettinyt sillä tavalla tämän putken, että minkälaisia kysymyksiä työnhakijalla on missäkin vaiheessa. Jos mietitään tämä ensimmäinen tietoisuusvaihe, niin työnhakija miettii, jos esimerkkinä vaikka Elisa, niin miettii, että mikä tämä Elisa on, mikä yritys tämä on, mitä hän tekee, näin edespäin. Ja siihen olisi hyvä tarjota jotain sisältöä, missä avataan, että mikä tämä Elisa on, minkälaisia juttuja me tehdään ja näin edespäin. Kyllä, just näin. Sitten tulee tämä työnantajakuva, tämän tyyppiset kuviot, että se hakija miettii, että voisiko tämä olla mun tuleva työpaikka. Kyllä. Tämä harkintavaihe. Sitten hakemusvaihe, jossa hakija miettii, että miten mä voisin erottua massasta, miten mä voisin oman kiinnostukseni. Mitä mulla on annettavaa. Niin, mitä mulla on annettavaa, näin edespäin. Sitten arviointivaihe, jossa molemmat miettii, työnhakija miettii, että onko tämä oikeasti se työpaikka, missä mä haluan olla töissä. Kyllä. Sitten olisinko mä soveltuva tähän työpaikkaan ja pystynkö mä käyttämään mun vahvuuksia parhaiten ja näin edespäin. Kyllä. Sitten tuo työsuhdevaihe, niin siellä se muutaman kuukauden työntekijä miettii siinä kohtaa, että teinkö oikean päätöksen. Kyllä. Ja sitten on lähettiläsvaihe, missä miettii, että okei, tein oikean päätöksen, miten mä voisin saada mun verkostoista parhaat kaverit, kollegat tänne myös. Ja tuossa on just se, että mekin ollaan käytetty tämän tyyppistä mallia just siihen tavoitteiden asetantaan ja niiden mittareiden tekemiseen. Eli tavallaan tavoitteet on hyvä johonkin tämmöiseen malliin linkittää. Ja esimerkiksi meillä Elisalla se tavoite on tälle vuodelle se, että meillä on 2 erityistä kohderyhmää. Toinen on tämmöinen enemmän IT-painotteinen ja toinen on tämmöinen enemmän analytiikkapainotteinen. Ja niissä 2 kohderyhmässä niin me halutaan parantaa tietoisuusharkintakonversiota. Just. Eli me halutaan, että yhä useampi niistä, jotka tietää, että on olemassa työpaikka nimeltä Elisa, niin yhä useampi niistä myös niin kuin harkitsisi meitä työpaikkana. Ja meillä on siihen linkitetty tavoitteet ja myöskin mittarit. Se on mielenkiintoinen, miettii, Elisa on todella tunnettu. Niin, tunnettuus on hyvä. Niin. Lähellä 100%. Joo, just näin. Se on näiden bränditalojen ongelma. Sama juttu oli kuin olin Finnairilla. Että kaikki tietää Finnairin, mutta harva tietää millaista se työ siellä on. No minkälaisia juttuja te teette itse tuohon harkintaan vaiheeseen, No siis promootte teitä työpaikkana? No mä itse uskon siihen, että mä väitän, että aika monet teistä, jotka tekee työnantajaa markkinointiviestää, niin vieläkin tavoittelee liian isoja kohderyhmiä. Eli mä niin kuin vaan itse uskon siihen, että se pitää pilkkoa niin kuin tarpeeksi pieniä. Että vaikka jonkun oppilaitoksen tietyn pääaineen, tietyn vuosikurssin opiskelijat, ja sitten kun sulla on että nämä 20 tyyppiä, että tavoitteena, että näistä ainakin 2 tulisi meille 3 vuoden päästä töihin. Ja sen takia me tehdään nyt niille tämmöinen niin kuin parivuotinen yhteistyökuvio. Et löytää itse asiassa tarpeeksi tarkkarajaisia ja bisneksen kannalta strategisesti tärkeitä kohderyhmiä. Ja kun ne on tarpeeksi pieniä kohderyhmiä, niin sitten se on helppoa. Mutta useimmilla se ongelma on se, että teidän kohderyhmät on liian isoja. Eli tarkka kohderyhmä. Joo. Ja sitten varmaan sitä miettiä, että miten pystyy palvelemaan sitä kohderyhmää mahdollisimman hyvin. Ja tuomaan lisäarvoa niille, jotta ne saadaan sinne teidän saitille. Ja siellä voi olla työntekijätarinoita esimerkiksi tai muita, että vau, nämä muuten on aika analytiikassa hyvin perillä. Tai... Kyllä. Sieltä tuli kommentti, että polku jatkuu vielä tämmöisellä happy leaverillä, eli onnistuneet exitit on myöskin tärkeä työnantajamainen elementti. On, ja oikeasti kannattaa kyllä hyödyntää niin kuin eri vaikka kyselyjen avulla, että miksi lähdit ja kerätä siinä kohtaa sitä työnantajaa. Niin kuin mun mielestä parasta työnantajamarkkinointia ja työnantajakuvan kehittämistä on nykytyöntekijöiden hyvinvoinnin mittaaminen ja sen kehittäminen. Ja kun toimii hyvin, niin yleensä se sana leviää aika mukavasti myös ulospäin ja se erottuu jokaisessa kohtaamisessa, että vau, minä tykkään tästä työpaikasta.
näin tapahtuu. Joo. Mutta toi on itse asiassa ihan erittäin hyvä pointti. Toi pitää laittaa tuonne onnistuneet exitit. Miksi Kiitos. Täydennetään. Kyllä. Täydennetään listaa. Tämäkään maailma ei ollut vielä valmis. Insights.jelp.com kautta rekrymarkkinointiopas, niin sieltä löytyy näistä eri vaiheista. Ja siellä on vähän esimerkkejä, että minkälaisia konkreettisia keinoja näihin kuhunkin vaiheeseen voisi tehdä. Kyllä, kannattaa tsekkaamassa. Mä itse asiassa laitoin webinaarin osallistujillekin viestiä jossain kohtaa ja vinkkasin tästä. Ja aika moni itse asiassa kävi myös tilataamassa sinne, ja toivottavasti olette saaneet hyötyä siitä käytännössä. Mutta sitten on yhteenveto kalvon aika, eli tässä oli meidän 5+2 ekstra trendiä vielä, niin vedätkö Juho vielä yhteen tämän? Vedäpä tästä joku loppuspiikki. Ei, siis aika moni noista liittyy digitalisaatioon. Ylipäätään digitaaliset kanavat, digitaaliset alustat mahdollistaa monet näistä asioista, mitä tässä on tehty. Me ollaan otettu tässä meidän puheenvuorossa digitaalinen tekeminen, sosiaalinen tekeminen ja mobiilitekeminen, jotka on mun tämmöiset 3 kivijalkaa tässä modernissa rekrytoinnissa, niin ne liittyy näihin kaikkeen, eli tavallaan ne on ehkä ne driverit siellä, digitalisaatio, sosialisaatio ja mobilisaatio. Tavallaan mä näkisin ne ehkä vielä semmoisina niin kuin megatrendeinä näiden niin kuin taustalla. Mutta tosiaan tässä meidän yhteistyöllä vielä jatketaan keskustelua Twitterissä. Tuolta löytyy meidän Twitter-händille Tome Haa ja Juho Toivola. Ja lämmin kiitos Juholle. Ihan mahtavaa, että pääsit paikalle. Kopon paikka tässä kohtaa. Ja kiitos kaikille, mukavaa vuoden alkua. Kiitos.